Terve, terve. Tässä Heikki Salo. Meidän kaupunkiin on saapunut zombeja. Paikan päällä Arbetti on zombialueella. Käymme katsomaan mitä tapahtuu. Olen Albert. Olen tänä paikan päällä näkemässä zombeja. Katsokaa oikealle. Siinäpäs näitte. Nyt takaisin studioon. Siinä näitte miten hyvä ruokahalu zombeilla on. Jättihämähäkki riehuu kaupungin itäosassa. Mennään katsomaan mitä siellä on. Alen on hyökännyt meidän kaupungin metsään. Älä kuole. Mennään paikan päälle. Mitä huvittaa sanoa? Siis Alin riehuu metsässämme. Tässä oli tämän päivän uutinen. Nähdään joskus. Olipa railakkaita uutisia. Nyt nukkuu.